Alibaba ja 40 rosvoa. Olipa kerran kaukana idässä köyhä mies nimeltä Alibaba. Hän eli vaatimatonta elämää vaimonsa kanssa. Hän ansaitsi elantonsa pilkkomalla polttopuita metsässä ja kuljettamalla ne aasillaan kyläläisille. Eräänä päivänä, kun Alibaba oli tapansa mukaan tekemässä polttopuita metsässä, hän huomasi suuren joukon ratsastajia lähestyvän. Ehkä se on rosvojoukko, Alibaba mietti, ja päätti piiloutua kiipeämällä korkealle puuhun. Ratsastajajoukko pysähtyi lähelle Alibaban piilopaikkaa, ja Alibaba pystyi näkemään heidät tarkasti. Miehiä oli yhteensä 40, ja he kaikki olivat aseistautuneet sapelein. Alibaba tajusi, että miehet tosiaan olivat rosvoja. Rosvot alkoivat purkamaan raskaita säkkejä hevosiensa selästä, ja yksi rosvoista, joka oli rosvojen päällikkö, käveli kallion viereen ja sanoi, "Seesam, aukene." Nämä taikasanat saivat kallion lohkareet liikkumaan, ja kallioon avautui suuri salaovi, jonka takaa paljastui luolan suu. Kaikki rosvot menivät sisään luolaan suurine säkkeineen, ja kun viimeinenkin rosvo oli luolassa, suuri salaovi sulkeutui piilottaen luolan sisäänkäynnin. Alibaba pelkäsi, että rosvot tulevat takaisin ulos, ja siksi hän jäi puuhun odottamaan. Viimein ovi avautui jälleen, ja sisältä luolasta tuli 40 rosvoa. Kun kaikki rosvot olivat ulkona, rosvojen päällikkö meni luolan suuaukon eteen ja sanoi, "Seesam, sulkeudu." Samassa luolan salaovi sulkeutui ja piilotti salaisen luolan. Rosvot hyppäsivät ratsuilleen ja ratsastivat tiehensä. Alibaba laskeutui alas puusta ja meni kallion viereen, siihen samaiseen paikkaan, jossa salainen luolan suuaukko oli. Hän kokeili sanoa ääneen ne samat sanat, jotka oli kuullut rosvopäällikön sanovan. "Seesam, aukene!" Heti nämä sanat sanottuaan, kallioon avautui suuri salaovi paljastaen salaisen luolan suun. Alibaba meni varovasti sisälle luolaan ja hämmästyi suuresti siitä, mitä näki. Luola oli täynnä aarteita, kasoittain kultakolikoita, jalokiviä, hienoja kankaita, upeita mattoja ja kaikkea muuta arvotavaraa. Tämä luola oli salainen piilo rosvojoukon ryöstösaaliille. Alibaba otti mukaansa 3 säkillistä kultarahoja, lastasi ne aasinsa selkään ja suuntasi takaisin kaupunkiin. Kun hän saapui kotiinsa, sulki hän portit perässään ja näytti kultasäkit vaimolleen. Vaimo oli suuresti hämmästynyt ja ehti luulla Alibaban varastaneen kullan. Hän alkoi ankarasti moittimaan ja syyttämään Alibabaa siitä, kuinka pahan teon hän oli tehnyt. Alibaba kuitenkin kertoi kaiken seikkailustaan, ja vaimo ymmärsi, ettei Alibaba olekaan rosvo. Vaimon suuttumus laantui, ja hän alkoi heti laskemaan kultarahoja. Mutta Alibaba sanoi, "Kuinka kauan näiden kaikkien rahojen laskemiseen menisikään? Kaivetaan kuoppa maahan ja piilotetaan aare sinne ennen kuin kukaan ehtii nähdä sitä." Arvioidakseen kuinka paljon heillä on rahaa, he päättivät lainata vaan ja arvioida kultarahojen määrän punnitsemalla ne. Vaimo lähti heti lainaamaan vaakaa Alibaban veljeltä Kasimilta, joka oli varakas kauppias. Kasim ei ollut itse kotona, mutta hänen vaimonsa lupasi lainata vaan. Hän kuitenkin ihmetteli mielessään, mihin köyhä Alibaba tarvisi vaakaa. Eihän hänellä pitäisi olla mitään punnittavaa. Hän päätti sulattaa vaakakupin pohjaan tilkan kynttilän vahaa, jotta hän näkisi myöhemmin, mitä siihen painautuu punnituksen aikana. Kun kaikki kulta oli punnittu, Alibaba hautasi kullan maahan. Mutta kun Alibaban vaimo meni palauttamaan vaakaa, hän ei huomannut, että selkeä kultakolikon kuva oli painautunut vaakakupin pohjassa olleeseen kynttilän vahaan. Saatuan vaan takaisin, Kasimin vaimo tutki sen
ja oli suuresti hämmästynyt tunnistaessaan kultakolikon painauman vaakakupin pohjassa. Kun hänen miehensä palasi kotiin, Kasimin vaimo kertoi hänelle uutisen. Mieheni, luulit olevasi rikas mies, mutta etpä olekaan. Veljesi Alipapa on niin rikas, ettei hän viitsi laskea rahojaan. Hän punnitsee ne. Koko yönä ei Kasim saanut unta, sillä niin kateellinen hän oli veljelleen. Aamulla hän meni veljensä luokse, näytti kultakolikkoa ja sanoi, veljeni Alipapa, sinä esität köyhää miestä, mutta todellisuudessa sinulla on kasoittain kultaa. Alipapa ymmärsi, että Kasim oli saanut tietää heidän salaisuutensa, ja hän päätti kertoa hänelle kaiken, mitä oli tapahtunut. Tarinan kuultuaan Kasim sanoi, sinun on kerrottava minulle tarkasti, missä luola sijaitsee, ja kerrottava minulle taikasanat oven avaamiseen. Muuten teen sinusta ilmoituksen viranomaisille, jolloin menetät kullan ja sinua rangaistaan. Menetät myös hyvän maineesi. Ahneena miehenä Kasim halusi aarteen itselleen, ja seuraavana aamuna hän lähti 10 aasin kanssa kohti sitä paikkaa, mistä Alipapa oli kertonut. Kun hän saapui perille, salaisen oven paikka löytyi nopeasti Alipapan ohjeiden avulla. Hän lausui innoissaan, Seesam aukene, ja salainen ovi avautui kallioon. Kasim kiirehti sisään ja kallio sulkeutui hänen perässään. Nyt hän näki omin silmin kaikki ne rikkaudet, joista Alipapa oli kertonut, ja hän olisi voinut niitä ihastella koko päivän. Hänen piti kuitenkin kiiruhtaa, sillä saattoivathan rosvot palata milloin tahansa. Kasim keräsi paljon aarteita oviaukon suulle, ja oltuaan valmis hän yritti avata ovea, mutta silloin hän ei muistanutkaan taikasanaa. Hänen pelkonsa kasvoi, ja hätääntyneenä muisti toimi entistäkin huonommin. Hän yritti lausua eri viljojen nimiä, kuten avaudu vehnä ja avaudu ohra, mutta hän ei muistanut seesamia, ja ovi pysyi suljettuna. Lopulta hän luopui kaikesta toivosta ja istui alas odottamaan kohtaloaan. Hän katui ahneuttaan, ja kaikki ne rikkaudet, joiden näkeminen oli tuottanut hänelle iloa, olivat nyt katkeran surun lähde. Kun Kasim ei ollut iltaan mennessä palannut, hänen vaimonsa alkoi huolestua ja meni pyytämään Alipapan apua. Alipapa yritti rauhoitella häntä ja lähti etsimään Kasimia. Saavuttuaan luolalle hän löysi Kasimin, jonka rosvot olivat surmanneet. Hän peitti ruumiin ja kuljetti sen aasilla takaisin kylään Kasimin talolle. Talolla oven avasi Kasimin palvelija Morgiana, joka suri isäntänsä menetystä. Alipapa tiesi Morgianan rohkeaksi ja aikaansaavaksi, ja siksi Alipapa sanoi hänelle, meidän täytyy saada kuolema näyttämään luonnolliselta, jotta meidän salaisuutemme ei paljastuisi. Mietittyään hetken, Morgiana lähti apteekkarin luo pyytämään vahvaa lääkettä. Onneton isäntäni on hyvin sairas. Hän ei syö, ei puhu, eikä kukaan tiedä mikä hänen tautinsa on. Saatuaan lääkettä, Morgiana palasi vielä seuraavana päivänä uudelleen ja pyysi saada vahvempaa lääkettä, jota annetaan vain potilaille, joiden pelätään lähes varmasti kuolevan. Kylässä sana levisi nopeasti, eikä kenellekään tullut yllätyksenä, kun sinä iltana Kasimin talosta alkoi kuulua omaisten itkua ja valitusta, mikä tarkoitti, että Kasim oli menehtynyt. Seuraavana aamuna Morgiana meni vanhan suutarin Baba Mustafan luo, joka avasi liikkeensä aikaisin aamulla ennen muita. Hän laittoi suutarille kultarahan kouraan ja sanoi, sinun on sidottava silmäsi ja seurattava minua. Tästä Baba Mustafa kieltäytyi, mutta kun Morgiana laittoi vielä toisenkin kultarahan miehen kouraan, se sai mielen muuttumaan. Morgiana sitoi Baba Mustafan silmät liinalla ja talutti hänet Kasimin talolle. Siellä hän pyysi suutaria siistimään ruumiin ja ompelemaan sopivat käärinliinat, jotta kuolema näyttäisi luonnolliselta. Tämän jälkeen hän sitoi uudelleen suutarin silmät ja talutti hänet takaisin puotiinsa. Kun Kasimin hautajaiset pidettiin,
ei kukaan huomannut mitään outoa. Kun 40 rosvoa palasivat luolalleen, he yllättyivät, kun ruumis oli hävinnyt. Joku tietää varmasti piilopaikkamme, rosvojen päällikkö sanoi. Meidän on löydettävä hänet, jotta salaisuutemme ei paljastu. Muuten menetämme kaikki ne aarteet, joita jo esivanhempamme ovat tähän luolaan keränneet. Yhden meistä, joka on tarpeeksi ovela, täytyy naamioitua matkaajan vaatteisiin ja mennä kylään tiedustelemaan, kuka se mies on. Aamun koittaessa yksi rosvoista, joka oli tunnettu oveluudestaan, lähti matkaajan vaatteessa kohti kylää. Niin aikaisin oli harva kauppias vielä avannut kojuaan, mutta papan Mustafa istui jo työjakkarallaan ompelemassa. Rosvo pysähtyi kojulle, toivotti hyvää huomenta ja sanoi, on vielä hämärää, kuinka näet ommella? Et taida olla tältä kylältä, papa Mustafa vastasi. Vaikka olenkin vanha, näen kyllä hyvin. Eilen jopa ompelin kuolleen ruumiin pimeässä huoneessa. Rosvo ymmärsi, että häntä oli onnistunut, ja hän yritti saada suutarin puhumaan lisää. Tuota en kyllä usko. Tarkoitat varmaan käärinliinnoja, mitä olet ommellut. Rosvo tiedusteli. Papa Mustafa katui jo sanomaansa ja vastasi, eipä sillä ole sen väliä, suotta siinä kyselet. Mutta Rosvo kaivoi taskustaan kultarahan ja ojensi sen papa Mustafalle ja sanoi, en halua paljastaa kenenkään salaisuuksia. Haluaisin vain tietää, missä talossa teit tämän työn. Ohjaa minut sille talolle. Papa Mustafa kuitenkin sanoi, sitä en voi tehdä. En ole nähnyt sitä taloa. Minut kävelytettiin koko matka silmät sidottuna. Mutta Rosvo otti taskustaan toisen kultarahan. Asetti sen papa Mustafan kouraan ja sanoi, sidotaan samalla tavalla silmäsi kuin aikaisemmin. Silloin kävelet silmät suljettuna samaa reittiä kuin viimeksi kävelit. Ja niin papa Mustafan silmät sidottiin liinalla, ja hän pystyi silmät sidottuna muistamaan, mihin suuntaan hän oli kävellyt ja milloin hänen piti kääntyä mihinkin suuntaan. Lopuksi hän laski askelia ja pysähtyi juuri Kasimin talon eteen, jossa Alipapa nyt asui. Rosvo merkkasi talon porttiin liidulla valkoisen merkin. Sitten hän tyytyväisenä kiitellen hyvästeli papan Mustafan ja kiiruhti metsään muiden rosvojen luo. Kävi kuitenkin niin, että Morgiana, joka oli hyvin teräväälyinen, huomasi portissa pienen liidulla tehdyn merkin. Hän aavisti pahaa ja merkitsi liidulla samanlaisen merkin jokaiseen talon porttiin sillä kadulla. Sillä välin oli Rosvo kertonut tovereilleen löydöstään, ja niin he tulivat etsimään tätä taloa. Kun he saapuivat perille oikealle kadulle, rosvopäällikkö kysyi, mikä oli oikea talo. Tiedustelija meni kuitenkin hämilleen, sillä kadun jokaisen talon portissa oli sama valkoinen merkki, eikä Rosvo tiennyt, mikä oli oikea talo. Rosvojoukko joutui palaamaan takaisin metsään, ja he olivat hyvin pettyneitä epäonnistuneesta tehtävästä. He valitsivat joukostaan toisen rosvon, joka lähetettiin kaupunkiin tiedustelemaan. Kun tämä uusi tiedustelija oli löytänyt papa Mustafan, hän houkutteli kultarahojen avulla hänet näyttämään oikean talon. Hän merkkasi portin punaisella merkillä, jottei sitä sekoitettaisi valkoiseen merkkiin. Morgiana kuitenkin huomasi portissa merkin ja teki samanlaisen punaisen merkin kaikkiin talon portteihin sillä kadulla. Rosvojen tullessa uudelleen he huomasivat taas vetäneensä vesiperän. Rosvojen päällikkö oli hyvin pettynyt ja päätti seuraavaksi itse lähteä kaupunkiin tiedustelijaksi. Koska hän oli muita ovelampi, hän ei tehnyt talon porttiin mitään merkkiä, vaan katseli tarkasti taloa ja painoi mielensä kaikki yksityiskohdat, kunnes oli varma, että muistaisi oikean talon. Palattuaan muiden rosvojen luo, hän määräsi muutaman rosvon hakemaan viereisestä kylästä 19 muulia ja 38 isoa nahkaista öljynsäilytysastiaa. Yksi astia tuli laittaa täyteen öljyä ja loput tuli olla aivan tyhjiä. Tämän tehtyään he lastasivat kaikki astiat muulien selkään.
Sitten he tahrivat kaikki astiat öljyllä, jotta näyttäisi, että niissä olisi sisällä öljyä. Lopuksi kapteeni määräsi kaikki rosvot aseistettuina sisään tyhjiin astioihin, ja hän itse naamioitui kauppiaan vaatteisiin. Tämän tehtyään hän matkusti muulien ja niiden kantamuksien kanssa Ali Baban talolle. Talolla hän tervehti Ali Babaa ja sanoi: "Matkustin tähän kylään öljyä myymään, mutta harmikseni saavuin perille myöhään, eikä öljyn myyminen torilla tähän aikaan onnistu. Olisitteko te niin ystävällinen, että antaisitte minun yöpyä muulieni kanssa talosi pihassa?" Ali Baba ei tunnistanut vierasta rosvoksi, vaan toivotti hänet tervetulleeksi. Hän pyysi Morgianaa valmistamaan vieraalle pedin sekä illallista. Vieras sanoi nukkuvansa mieluummin ulkona, sillä hän ei halunnut olla vaivaksi, vaikka todellisuudessa hän halusi olla lähempänä muita rosvoja. Ali Baba oli kuitenkin vieraanvarainen, eikä ulkona nukkuminen mitenkään käynyt päinsä. Illallisen jälkeen vieras sanoi menevänsä katsomaan muulejaan, mutta todellisuudessa hän meni antamaan ohjeita piilossa oleville rosvoille. Hän kävi yksitellen jokaisen säilytysastian luona, sanoen: "Kun heitän kiven ikkunasta, tule ulos astiasta, sillä silloin yllätämme heidät." Palattuaan sisälle taloon Morgiana ohjasi vieran huoneeseen, johon sänky oli pedattu. Vaikka oli jo myöhä, Morgiana teki vielä keittiöaskareita öljylampun valossa. Kävi kuitenkin niin, että hänen öljylampunsa sammui, eikä koko talossa ollut enää öljyä. Hetken mietittyään hän päätti hakea öljyä kauppiaan kuormasta. Hänellä kun oli sitä yllin kyllin. Mentyään ensimmäisen säilytysastian luo, sen sisältä kuului hiljainen miehen ääni. "Joko on sen aika?" Vaikka Morgiana pelästyi, hän pysyi hiljaa. Hän ymmärsi, että vieras oli katala rosvo, joka oli tuonut salaa joukon rosvoja taloon. Morgiana mietti nopeasti, mitä tehdä, ja sitten hän madalsi ääntään ja vastasi hiljaa astiassa olevalle miehelle: "Ei, vielä ei ole sen aika." Sitten hän kävi yksitellen kaikkien astioiden luona, ja jokaisen astian sisältä rosvo kysyi: "Joko on sen aika?" Johon Morgiana vastasi: "Ei, vielä ei ole sen aika." Kun hän saapui viimeiselle öljyastialle, sieltä ei kuulunutkaan puhetta, ja hän huomasi sen olevan täynnä öljyä. Hän otti öljyn mukaansa, laittoi tulen tulisijaan ja alkoi lämmittämään öljyä suuressa astiassa. Kun öljy oli kiehuvaa, hän meni takaisin kauppiaan astioiden luokse ja kaatoi yksitellen jokaiseen astian öljyä niin, että jokainen rosvo menehtyi. Rosvojen päällikkö ei tiennyt tästä mitään, ja keskiyön koittaessa hän heitti kiven ikkunasta antaakseen merkin. Kun mitään ei tapahtunut, hän heitti lisää kiviä, osan suoraan astioihin. Kun mitään ei vieläkään tapahtunut, hän kiipesi ikkunasta sisäpihalle ja sanoi: "Nukutteko siellä?" Kun vastausta ei kuulunut, hän avasi säilytysastiat ja huomasi koko miehistönsä saaneen surmansa. Tästä säikähtäneenä rosvopäällikkö kiipesi pihamuurin yli ja pakeni. Hänestä ei ole sen jälkeen enää koskaan kuultu. Ja niin Ali Baba perheineen sai jatkaa elämäänsä aivan rauhassa.